mikähän siinä on aina, että vikakeikkaa ohi, niin se kaikki spennaus ja jännitys purkautuu semmoiseen hysteeriseen nauruun. Oli tuonne tunnin ajomatka tuonne keikkapaikalle. Ja siinä... Jaha, sen saatiin nimmarit artistilta. Niin tunnin ajomatka, mistä me naurettiin 75 minuuttia. Ja nyt on aika ottaa ehkä muutama pikku snapsi, syödä ehkä vähän blinejä lisää. Sanoo hyvästi Venäjälle hetkeksi aikaa. Ihan törkeänästä rundi. Tämmöistä kruuta, kenen kanssa saa tehdä hommia, niin näitä saa hakea vitun kaukaa. Mahtavia tyyppejä, ammattitaitoisia ihmisiä. Ei voi muuta kuin arvostaa omaa tonttia ja sitä, että saa tehdä noiden tyyppien kanssa töitä. Puhumattakaan tuosta henkilöstä, jota ei osannut koskaan vielä kuvata. Eli toi Eriksson ja Antti, Kiertojen Manu. Vetänyt ihan törkeä hyvin. Meillä on ihan mahtavat oltavat koko ajan. Mutta nyt pari jotain paikan talon valkoviiniä ja paristumis nukkumaan, aamulla lento kotiin, kamat treenikämpälle, lapsi päiväkodista ja sitten jätetään taas viikko ihanaa koti-isäilyä, mitä on myös odotettu tosi paljon. Eli seuraava päivitys tapahtuu sitten joskus on vähän päivitettävää. Nyt viikko vetetään kotona ainakin ja sitten taas joskus lisää. Kiitos kaikille seurasta. Hauskaa illanjatkoa.